Se on Vespa tässä, morjes. Nyt on vihdoinkin TC-kotukset myynnissä, alhaalla on linkki. Jos olette Suomen Galaktisen liiton maksava jäsen, niin teille tuli sähköpostiin nyt myös viesti, missä on alennuslinkki tuohon etu vain äskeällä jäsenelle, saa pari euroa vielä hinnasta pois. Eli tällaista teetä nyt sitten tämä, mä mietin, siinä oli se 9 hyvää yrttiä, ja sitten mä mietin, että pitää ottaa pari pois, että 7 on hyvä, mutta sitten sit tuli kuitenkin 8. Eli 8 lempeän tuulen tee, se on myös hyvä numero. Ja tällainen tuli sitten siitä etiketistä. Tuossa näkyy ne kaikki yrtit, mitä siinä on muuten. Eli piparminttu löytyy, hibiskust löytyy, damiana löytyy, virrypälän siemen jauhoa löytyy, lakritsajuurta löytyy, sitruunamelissaa löytyy, laventeli löytyy ja rohtorautayrttiä. Niillä on aika hyvät vaikutukset kaikilla sitten. No, tässä on se sisällyslistakin. Kato, muistin ulkomuistissa kaikki oikein. Toi muun muassa parantaa todella hyvin immuniteettia ja verenlaatua ja kaikkea. Toi rypälän siemen jauho, mitä on tässä myös sitten joukossa. Ja hyvä makuyhdistelmä, todella semmoinen vähän sellainen makee, mutta siinä on, sitä on todella vaikea kuvailla sitä, miltä tämä maistuu. Pitää ehkä itse ehkä tesmiä. Mutta mitä mä sanoisin, sellainen vähän makee ja maukas semmoinen. Siinä on joku semmoinen oma maku, en mä osaa sitä sen parempaa kuvailla. Rajattu määrä tällä hetkellä vaan, että mulla on varastossa jonkun verran yrttejä. Mä oon tilassa myöhemmin kyllä sitruunamelissa lisää, mutta se on nyt silleen vähissä. Että tällä hetkellä näitä on 9 kappaletta myynnissä Etsyssä. Pari mä oon varannut pois, eli siellä on nyt ne 9, mutta mä oon 2 laittanut sivuun. Eli nyt on yhteensä 11, mutta on tuolla Etsyssä on 9. Niin tälleen, ja joo, niin oon laittanut pari sivuun, koska noita on nyt jo ruvettu kyselemään jo etukäteen ja muuta. Mä meinasin tosiaan laittaa, kun ennakkotilaisuuttu meinaa, mutta meitä ei tarvinnut, kun porukka kyseli. Eli nopeat vielä hitaat nyt tässä vaiheessa. 9,90 euroa maksaa. 25 grammaa on tässä. Itse asiassa vähän enemmän, mutta se 25 grammaa ainakin. Mä katsoin, kun tuon laittaa aika täytetön bussi, niin sitten tulee joku 28 grammaa tai jotain. Mutta siinä on ainakin 25 grammaa, kuten tuotteessa lukee. Ja suosittelen sitten ensimmäisille, nyt noille 9, kun mä saan noin ton ekara menemään, niin sen jälkeen ei tiedetä, koska tulee, sitten menee vähän viivettä muuta. Mutta mä laitan sitten teille myös SKL:n tarroja sinne kaupan päälle. Ja niin. Mitäs muuta sitten? Niin, no noista vaikutuksista mä voisin näyttää teille tosta näytöstä. No ne näkee sieltä Etsy-linkistä myös, mutta tuossa on nyt tuotekuvia, sitten mä laitoin myös. Eli tässä on aikalaista, voisin kertoa vähän tästä tekoprosessista. Eli ensinnäkin tuon teen suunnittelu, teen harrastus ja muu niin kyllä se ainakin pari vuotta on vienyt toi kehitys, koska tässä on tullut maisteltu eri makuja. Ja sitten, että on löytynyt tämä sekoitus, niin se on vienyt se noin 8 vuotta, noin pari vuotta. Varmaan enemmänkin, jos lähtisi laskemaan, että mutta noin pari vuotta tälleen tässä on kehittynyt tämä. Ja tämä on, ei saa mistään muualta tätä samaa sekoitusta. Ja tosiaan tässä on sitten nämä kaikki maut tukee toisiaan ja tuntuu, tai mätsää hyvin. Tuntuu, no varmaan tuntuu sussakin hyvältä joo. Ja sitten tämä Etsy-sivu, kaikki nämä kuvaukset, nämä niin vähän kesti miettiä. Näitä on kiva aina tehdä tämmöisiä, että tässä meni taas yksi päivä tehdessä näitä. Mutta on 8 lempeä tuulen tee, T-sekoitusirto T25G, tai on omainen makuelämässä rentouttaviin T-hetkiin. Tämä nyt on vaan suomeksi täällä. Mä laitan vielä enkuksi kyllä myyntiin tonne, mä teen erikseen sitten enkupainotukset ja muut noihin. Ja sitten enkuksi tekstit ja niin edespäin. Toi on valmiiksi toi H-Gentle Winds T on se yksi. Mä oon tehnyt siihenkin etiketin kyllä valmiiksi, mutta mä en ole vaan tulostellut niitä ja muuta. Mä nyt myyn tämän Suomi eräänä aluksi ja sitten mä laitan myöhemmin varmaan muulle yleisölle sitten, ulkomaalaiselle yleisölle myös. Tuossa näkee, että on vähän latautumassa. Tuossa on kivet ympärillä, kristallit ja muut. Ja siinä se latautuu. Tää näkyy nyt muitakin kiviä. Tuossa vähän näkee nyt sitten lähempää, miltä se näyttää.
No te voitte katsella tuolta sitten. Ja sitten täällä on nyt näitä terveysvaikutuksia sitten. Täällä on nyt disclaimeri, tässä on lähteet. Mutta Evira FDA ei ole tarkistanut hyväksynyt näitä tietoja. Eli nehän semmoista on hirveästi kauheasti tee nykyään, että ne niinku, kai ne jonkun verran, mutta te tiedätte, että mä en ole mikään iso firma, niin mä en lähde niitä sitten silleen. Mutta tässä on lähteet. Nämä tiedot perustuu historialliseen käyttöön, mitä näitä on käytetty, sekä tutkimuksiin, mitä löytyy. Eli näistä on tehty tutkimuksia, tuolla on linkit tosiaan, niin piparminttu tukee haiman toimintaa, sisältää flavonoideja ja vähentää ilmavaivoja. Eli näillä on hyödyllisiä hyötyjä, niin kuin yrteillä aina on. Ja mistä lääkkeet tehdään? Joku on sieltä, eihän tämä voi pitää paikkaansa, että ainoastaan meidän terveydenhuollon lääkkeessä on se juttu. Mistä lääkkeet tehdään? Luonnosta, yrteistä, eristetään ne ainesosat ja sitten ne laitetaan sinne myyntiin. Sä voit hyvin vetää myös niitä yrttejä ilman niitä, että sä tarvitsis mennä sinne labraan. Kuitenkin. Tukee haiman toimintaa, mutta nämä on niinku, mä en lupaa mitään parannus, mulle ei ole oikeutta luvata mitään parannusefektejä tai tämmöisiä, enkä lupaakaan, täällä on tarkemmat tiedot sitten täällä teksteissä, mutta tämä on niinku, tää on vaan nyt koulutusinformaatio ja ne perustuu siihen tutkimuksiin, mitä on olemassa ja ottakaa millä otatte, mutta tämä ei ole tarkoitettu parantaviin vaikutuksiin, mutta tämä on kuitenkin tämmöinen lisäravinnetuote, terveystuote, näin voidaan sanoa. Piparminttu tukee haivan toimintaa ja niin edespäin ja sisältää flavonoideja ja vähentää ilmavaivoja. Rohtorautayrtti käytetään ahdistukseen, stressi- ja masennuksen hoitoa yleensä kohottaa mielialaa, että tässä on tutkimuksia. Sitruunamelissa auttaa unettomuuteen, suolisten vaivoihin ja kukatiskipuihin. Lakritsijuuri auttaa närästykseen ja jossain tutkimuksessa todettua auttava laihduttamisessa. Hibiskuskukka, tuosta on semmoinen artikkeli, mitä kutsutaan, siinä sanotaan, että sitä on kutsuttu maailman terveellisimmäksi teeksi. Sisältää paljon antioksidantteja, estää tulehduksia, parantaa aineenvaihduntaa, piste, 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 ei mahtunut kaikki tähän. Damiana on käytetty lemmenrohtona, nostattaa vähän lipidoa, vähentää kukatishäiriötä ja haluttomuutta. Eli nostattaa seksuaalisia haluja, semmoista fiilistä. Mulla ei ekoilla kertoa, kun Damianaa käytin, niin tuli semmoinen tosi viriliolo ja semmoinen hyvä olo kehossa, jotenkin semmoinen mukava semmoinen seksuaalisempi fiilis tietyllä tavalla. Mutta ei toimi mitenkään Viagrana, ettei kyllä ei rupea niinku jöpöttää, sanotaan näin, mutta aika lähellä sitä. Tai no ei ole, siis ei. En ole koskaan koettanut Viagraa, niin voi verrata, mutta ei tule sitä, se on enemmän se fiilis siinä, ei se jöpytys välttämättä. Laventelin kukka sitten parantaa unen saamista, unenlaatua sekä vähentää ahdistusta, sitä on tosiaan vähän tässä myös. Mutta tämä, mulla tulee erikseen sitten unitee. Tämä on nyt eka pätsi. Tämä on tämä 8 lempeä tuulen tee. Niin tässä on myös vähän lamentelia, mutta kyllä tätä uniteenäkin voi käyttää, mutta tässä maistuu nämä muut myös sitten. Ja sitten rypäle siemeni jauho, eli viinirypäle siemeni jauho. Sisältää antioksidantteja, pitää veren puhtaana, ehkäisee syöpää, hidastaa ihon ikääntymistä, antaa muun muassa antibakteereja, ne piste, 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 sitten löytyy enemmän. Täällä on tosiaan nämä linkit sitten, jos haluaa käydä tsekata ja käydä läpi, ja Google auttaa näissä myös. Noista löytyy valtavasti tutkimuksia, jos oikeasti jokaisesta yrityksestä löytyy satoja tutkimuksia, mä lupaan sen, että jos osaa vaan etsiä oikeasta lähteestä. Tässä on tämmöinen kuvituskuva, että tämmöinen voisit sillä lailla vaikka riippumatossa ei juoda teetä. Tarjolla ehdotus. No sitten jos haluaa tuunata sitä vielä, niin on mahdollista tuunata. Tämä hinta on nyt vähän liian halpa, mä luultavasti tuun nostaa sen, se tulee olemaan varmaan 11,11 toi hinta. Koska tässä on nyt kuluja noin, vähän enemmän kuluja kuin mä ajattelin. Nämä tulostumukset ja muut. No sitten tietty nämä paketit, sitten postitus kaikki, postituskaan ei ole nykyään Suomessa kauhean halpaa. Mun pitää hankkia noita kirjekuoriakin lisää, niitä on vähissä. Missä mä postittelen näitä ja muuta. Sitten jos mä ostan postit ja kirjekuoret, se on halvempaa kuin Kiinasta tilaamalla, mutta nyt mä oon pitää varmaan hankkia, jos näitä menee nopeasti. Mulla on kyllä jonkun verran niitä pakkaskirjekuori tuolla, mutta mitä sanoa. Niin jos haluatte tuunailla, niin tää on sitten mahdollista. Tällä hetkellä sitten siihen tulee vaan vähän, siihen tulee noin euro 20 senttiä noin lisähintaa, että jos haluaa lisämausteita. Ruusun terälehtiä pystyy lisää siihen. Krysanteenin kukkasta löytyy inkivääri, jos haluaa vähän potkua siihen. Korjantisiemenen, jos haluaa vähän mausteisuutta. Kutsujauhoa,
jos haluaa lisää terveysefektejä, niin tuo on semmoinen aika hyvä terveyspommi. Rohtosalko, ruusulehde, no jos haluaa vähän mieltouttaa ehkä siihen, tai semmoista niin kuin tietynlaista pehmeyttä. Eukalyptuksen lehti, jos haluaa enemmän sitten semmoista niin kuin fresh, you know, niin kuin open the mouth, flunssa lääkemeininki, niin sitten eukalyptuslehtiä voi lisätä. Tai jos haluaa ekstra tarroivel, mä laitan sinne joka tapauksessa nyt ekoille, tälle ekalle pätsille 9-9 tilaajalle, tai no, joku saattaa tilata useammankin kerran. No, ekoille tilaajalle kuitenkin laitan 2 äskeltaara, joka tapauksessa, jos haluatte vielä lisää, niin ottakaa toi sitten tuosta. Eli tämmöiset, jos ei muuta, niin ottakaa sitten vaan tuosta toi, ja sitten vaan laitatte täältä. Täällä on tosiaan 9 kappaletta nyt tällä hetkellä, on vaan mahdollista saada liikkeelle. Ja etsyn kautta sitten menee tämä myynti, eli siellä käy pankkikortti käsittääkseni. Tilisiirrosta en ole varma, voisin katsoa, ilmoittaako tämä nyt, että en voi itse, koska mä en ole kirjautunut tänne. Pankkikortit käy, Klarna käy, PayPal käy, Google Pay käy. Mä en tiedä, Klarnan kautta meneekö tilisiirto. Voitte kokeilla miten homma menee. Ja sitten jossain vaiheessa, kun näitä tulee lisää, niin on mahdollista myös sitten tilisiirroilla. Mä voin hoitaa sitten Suomen Galaktisen Liiton kautta noita myös. Näillä tosiaan sitten tuetaan Suomen Galaktisen Liiton toimintaa, että nämä menee Suomen Galaktisen Liiton toiminnan rahoitukseen. Sellaista. Ja mitäs muuta? Tähän he kiitos, on tullut muutamia lahjoituksia jo. Kerään tosiaan siihen uuteen webbikameraan Razerit. Mä voisin näyttää sen miltä se näyttää. Razer Pro Ultra, jotain, joku tämmönen Kio Y. Pistäis. Ei, ainakin viimeksi kun tsekkas, ei ole vielä tullut Jimstiin, mutta näitä nykyään saa vaan täältä nettisivulta Razerille. Tämä on tällä hetkellä paras webbikamera, mitä saa. 300€ maksaa. Ylittää tuon mun Logitech Brion laudun, mikä on tällä hetkellä ollut paras, ja se on maksanut 300. Nykyään saa varmaan 250-200 ehkä tuo Logitech Brion, mutta tämä on 300, mä säästän tähän, on tullut muutamia lahjoituksia. Eli tähän mä aion nyt manifestoida rahaa, jos haluatte tukea toimintaa, niin tiedätte miten toimia. Niin ei tässä varmaan sen enempää. Tää näkyy se hinta, mä voin vielä näyttää sen teille. $299.99, eli toi taitaa nykykurssilla olla vähän päällä, olisiko 310€, kun se kurssi on kääntynyt. Ennen se oli toisinpäin, nykyään se on vissiin silleen, että se on euroissa vähän enemmän. Mut kuitenkin joo, täytyy katsoa, jos tulee Imsin myynti jossain vaiheessa myös, niin mä ehkä tilaan sit sieltä, tulee varmaan nopeamminkin sitten. Mut jos ei, niin mä tilaan sit täältä. Niin, tähän sitten manifestoi rahaa, koska tämä on niinku paras, mitä markkinoilla saa, on vielä parempi laatu. Jopa hämärässä pystyy sitten striimailemaan, koska mulla on täällä nyt noin valot päällä ja muuta. Näytin viime videolla, mitä se vaikuttaa. Mä voin nytkin näyttää kuvalaatu, jos ottaa kuvausvalon pois, niin tulee heti vähän tuommoista hämärämpää, pikselisöitynempää. Niin tuolla saa varmasti paremmin, ja siinä on se bokeh-efekti siinä itse linssissä, eli se pluraa taustaa vähän, niin se sopii. Näyttää paremmat myös striimeissä. Jos tykkää sit, mä ainakin tykkään siitä. Joo, ei mitään, pistäkää teitä tilauksessa, jos haluatte. Saa tukea tuossa manifestointitoiminnassa, jos haluaa tiedätte, mitä tehdä. Videoalon tietoja sitten on erilaisia mahdollisuuksia liikuttaa rahaa, jos haluaa tehdä tukea sitä toimintaa. Kiitos manifestointin tiimille, tosiaan autoitte viime projektissa hienosti. Mä en edes muista, mikä se viime projekti muuten oli. Niin joo, toi Tarra tulostin. Siinä tuitte hienosti, saatiin kasaan, ja nyt ei muuta kuin tervetuloa manifestointitiimiin, jos haluatte auttaa projekteissa, katsotaan mitä keksitään myöhemmin. Mulla on yksi unelma, ehkä tämän vuoden unelma on saada se P-tonnin kamera, missä on se, oliko se 100 zoomi vai mikä se on. Kuitenkin se suurin zoomi, mitä kamerasta löytyy, sillä pystyy hyvin kuvaamaan kuuta ja muuta, niin se on aika mielenkiintoista. Kiitos teille, mahtavaa, että olette olemassa, ja mä olin tuossa Kalevi Riikosen luennolla myös, tai oli semmoinen 6 tunnin luentopäivä Kalevi Riikosen täällä Turussa Hullujen huoneella
nimisessä paikassa. Oli todella mukavat setit. Mä tuun sinne itse vetämään luentoa joku kerta tässä. Tarkoitus olisi ensi kuun lopulla. Siitä mä kerron sitten tarkemmin. Tulee todella pärättävä luento. Hinta mä en vielä tiedä. Mutta kyllähän sitten nyt massia pitää sitten, jos SGL-jäsenet pääsee sitten alennuksella tietysti sisään. Ja Kalvi pääsee ilmaiseksi ja niin edespäin. Jos Kalvi haluaa tulla tänne Turkuun uudestaan sitten. Niin niin, siellä on todella sitten hyvä aihe, muun muassa tuli näyttää todisteita avaruuselämästä, kun niitä aina, että mitä on, kun ei ole olemassa mitään todisteita, ja se on yksi argumentti. Se ei ole argumentti, se on itse asiassa valheellinen argumentti, tai vääristynyt, tai väärä argumentti, koska todisteitahan on. Yksi on todisteita olemassa. Ja ihan valokuvista, videoista lähtien, niistä voidaan vähän kiistellä, mutta on implantteja, mitä on löytynyt, on silminnäkijäraportteja, on vaikka mitä, on todella paljon todistusaineistoa siitä, että täällä on vierailtu ja vieraillaan. Ja siitä tuun sitten kertomaan ja sitten, että miksi he vierailee täällä, miksi he käy täällä, minkälaisia lajeja on ja tälleen. Eli siitä tulee luento ja se perustuu enemmän niihin todisteisiin. Se on vähän enemmän silloin sille, jotka on vähän siinä niin kuin eka portailla ehkä, vähän niin kuin normeille NS, mitkä ei ole vielä sillä tasolla, että hei, okei, nyt tässä on pleiadilaisten viesti teille. Et mä ymmärrän, mullakin meni aikoina vähän ylihattu ja vieläkin menee osat kanavan tälleen, että en ole ihan kaikissa tasoissa itsekään mukana. Niin vaikka onkin äskellän paitakin päällä täällä. Niin joo. Niin, se on normeille myös sitten, mutta siellä on sitten myös niille kaikille, ketä homma kiinnostaa, niin jos olette vähän epäilevänä, että hei, nyt meitä tarvitsee todisteta, niin siellä tulee ole todisteita. Ja semmoisia todisteita, mitä muualta ei saa myös. Mä oon myös kerännyt itse niitä ja mulla on lähetetty matskua myös. Todisteita sieppauksista muun muassa. Mut joo, tai vierailuista. Niin edespäin. Ootte mahtavia. Muistakaa, Suomen Galaktinen Liitto nyt sekin, jos kiinnostaa, voi tukea sitä toimintaa liittymällä jäseneksi. Saa mahtavia etuja, nyt on jäsenetuja lähetetty jo jäsenille, että saa tätä teetä muun muassa sitten halvemmalla. Ja siellä on ne kolme jäsenlehteä jo, mitkä on ilmestynyt, niin jäsenet saa ne kaikki. Ja sitten mitä tämän vuoden aikana tulee lisää, niin jos on jäsenys vielä tämän vuoden aikana voimassa, niin sitten saa sen seuraavan jäsenlehden. Ja siellä on jäsenkortit ja kaikki ja niin edespäin. Kyllä tiedätte sen homman, en tarvitse sitä aina mainostaa. Teetä nyt löytyy. Jos maistuu, tilatkaa kanava, jos kanava maistuu. Tänne on tulossa kaikkea maailman mielenkiintoista juttua. Se FinFilesi tulee jossain vaiheessa. Nyt on todella paljon noin T-projektit ja muut. Ja kanavointiopas, se löytyy nyt jo kunniajäsenille SGL:n sivustolla. Mette sinne mediahuone kolmoseen. Kirjoitte teidän salasanalla. Toka sieltä se. Se lukee erikseen siinä se kanavointiopas. Ja se tulee painettuna sekä digitaaliversiona myös myytiin jossain vaiheessa, mutta sekin on oma projektinsa sitten. Se on tosiaan kunniajäsenille ilmainen. Mutta jos se kiinnostaa, niin 390 digitaaliversio ja sitten painettu versio on varmaan jotain 9 €, mutta siellä saa se digitaaliversion päälle. Ja sitten mä oon tekemässä siihen sitten vielä semmoisen ohjatun kanavointijäänitteen, semmoisen ohjatun meditaation, missä ohjataan sitä kanavointia myös. Eli sä voit sen kautta myös harjoitella sitä kanavointia, eli se on niinku meditaatioäänet, mikä ohjaa sut siihen kanavointiin yhteyteen, siihen avaruusyhteyteen tai henkilöpäisyyteen, mihin sä haluatkaan sitä käyttää. Se tulee olemaan 390 varmaan se, ja sitten on se digitaaliversio 390 ja 9 € se lehti. Mutta jos sä hankit sen painoversion, sen painolehden, niin siihen tulee varmaan sitten nämä niinku kaupa päälle. Tai joku paketti ja digitaaliversio ja tämä juttu on vaikka 7 €, että se on vähän alempi. Niin tämmöisiä projekteja on sitten myös tulossa, mutta niistä sitten kun ne tulee ja näitä T-sekoituksia on tulossa myös enemmän. Tämä on nyt yksi, tämä on ekaversio nyt. Tämä on varmaan se, mikä tulee olla kaikista myydin noista. Mutta tulee myös uniteita ja muuta sinne. Nähdään tulevien videolla. Se on Vespa, sanoo morjes, ja lahjoittakaa TokenTubeen nyt rahaa, se on sivusta vähäksi aikaa alhaalla. Juha Kohronen tarvitsee se massia, Facebookissa menkää TokenTube.fi-ryhmään, niin siellä on lahjoitustiedot sitten.
tukekaa tokenia nyt, että saadaan se taas toimintaan. Se on morjens.